Tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään jatkamme opetusta aiheesta Jumalan voima elämässämme ja opettajana pastori Aki Miettinen. Kun me janoamme Jumalan pyhän hengen voimaa, niin se voima on toisten palvelemista varten. Ei sitä varten, että esittelemme täällä omaa hengellisyyttämme ja erinomaisuuttamme, vaan siihen me tarvitsemme voimaa, että me palvelemme toinen toisiamme. Ja yksistään sitä varten. Ja tänä päivänä on paljon sellaista liikehdintää hengellisessä kentässä, jossa haetaan vain hetkellistä kokemuksellisuutta. No kyllä meidän sielumaailmammekin kokemuksia tarvitsee, mutta väitän vain, että onnellisimman kokemuksen saat silloin, kun koet, että saat Jumalan hengessä palvella toisia ihmisiä. Nimittäin mä koin tänään täällä meidän keittiössäni riemukkaan hetken, kun mä kysyin eräältä henkilöltä, joka siellä palvelee, että mitä kuuluu, ja kun hän hymyssä sui vastasi, että minulla on täällä hyvä olla, pääsin tänne palvelemaan. Hän teki meille näitä, mitä saamme suuhumme panna. Niin mä oikein riemastun ja hymyssä suosta mä palvelen täällä. Tällaisena hellepäivänä keittiössä tekee sämpylää. Laittaa sinne makkaraa ja mitä väliin ja sanoo, että mä oon onnellinen. Mä totesin hänelle, että sinulla on palvelemisen armolahja. Se on pyhässä hengessä. Eihän se muutoin ole. Mä oon hymyssä suin kuumassa keittiössä. Pääsin tänne, mä olen onnellinen. En mä tiedä, mistä hän oli tullut sinne, mutta hän sanoi, että mä pääsin tänne, mä olen onnellinen, kun mä saan palvella täällä. Siihen me tarvitsemme Jumalan hengen voimaa. Ei ole automaatio tulla hikoilemaan keittiöön, palvelemaan toisia ja sanoa, että olen onnellinen. Saan tehdä toisten hyväksi jotain. Meille on annettu tuo pyhän hengen voima toisten rakentamiseen, niin kuin Paavali sanoo. Ei hajoittamiseen, ei alas painamiseen. Sen me osaamme ihan omassa lihassakin kyllä tehdä sen, että me painamme toista niin kuin kyynärpäällä silmäkulmasta alas. Mutta että me nostamme, kannustamme, niin siihen me tarvitsemme Jumalan pyhän hengen voimaa, siis ilman kateutta. Haluaisimme toisen, työnnämme toista niin kuin etusijalle. Se on suomalaisille kenties en väitä vain suomalaisille, vaan kaikille kenties hieman vieras ajatus, että nostaa toista. Että hei, en minä, vaan tämä. Kannustaa, nostaa. Meidät on kutsuttu Jumalan hengessä kantamaan toinen toistemme kuormia. Ja kuinkas, kun mä tuota unelmaa luin tästä seurakunnasta, niin kuissa tässä seurakunnassa se kuorman kantaminenkin oikeastaan onnistuu. Jos sitä on vain tätä muodollista tervehtimistä, että no, mitä kuuluu, kiitos, Herra on hyvä. No eihän minä sitä kysynyt, mä kysyin sitä, mä tiedän, että Herra on hyvä, mutta mä kysyin, että mitä sinulle kuuluu, kuinka sielusi voi. Ja eihän tämä ole vain kysyjän ongelma, vaan monesti myöskin vastaajan. Me emme uskalla avartua niin, että me seurakunnan keskellä, joka tänä päivänä usein mielletään menestyjien klubiksi, eikä syntisten sairaalaksi, niiden paikaksi, johon saa tulla kurja, väsynyt, epäonnistunut, synnin ja perkeleen rääkkäämä ihminen on seurakuntaan nimenomaan tervetullut. Eikä keskiluokkainen hyvinvoiva 40 000 euroa vuodessa tienaava. Kyllä nekin tervetulleita on. Mutta muistetaan se, että terveet eivät tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja sen tähden meidän on vakavasti kysyttävä sitä, että kun me tervehdimme täällä ja kyselemme, niin miksi ihmiset eivät uskalla avautua? Silloin meidän kysyjinä täytyy katsoa peiliin.
Meidän täytyy seurakuntalaisinakin todella tehdä parannusta, jos se ilmapiiri on vain sitä small talkia. Joo, kiitos, hyvin menee. Käy niin kuin sille eräälle amerikkalaiselle, joka työpaikallaan, kun häneltä kysytään, how are you? Thanks, I'm fine, but I have cancer. Niin vasta 7. työkaveri huomasi siinä käytävällä, kun hän aamulla meni, että thanks, I'm fine, but I have cancer. Eli kuis voi, kiitos, mulla menee hyvin, mutta mulla on syöpä. Niin vasta 7. huomasi, että mitä sä sanoit? Eli ei me edes kuulla, me odotetaan, että aina kun kysytään, niin joo, hyvin menee. Herra on auttanut. No kyllä me Herran hyvyys ja Herran apu tiedetään. Eli siis tarkoitan tällä sitä, että ei se kuormien kantaminen, siihen on vaikea mennä, jos ei tiedä, mitä taakkaa toinen kantaa. Ja jos ei, se on niin kuin tuolla Jotoksella ollaan, niin ei siellä väsyneeltä kaverilta, jos ei se kaveri kehdannut tunnustaa, että hei, nyt toi rinkka painaa niin paljon, että jos ei sitä joku ota, niin mä putoon porukasta pois. Niin ei sitä sieltä kukaan mennyt vapaaehtoisesti ottaa. Eli tää on niin kuin, huomataan, ihmissuhteisiin tarvitaan aina sekä ne, jotka ovat halukkaita auttamaan avoimella sydämellä, mutta myöskin niille, joilla menee huonosti, sitä nöyryyttä, että mä uskallan tunnustaa, että mä tarvin apua. Kyllä Jumalan apu, se monesti täytyy vielä konkretisoitua niin, että se tulee lihaksi meissä ja meidän kauttamme. Koska ei Jeesus tänäkään päivänä mikään virtuaalipersona ole. Kyllähän haluaa olla todellisesti meidän keskellämme läsnä. No, ei Jeesuksella ole muita jalkoja, muita käsiä kuin sinun, minun, meidän kädet, jalat. Ei Jeesuksella ole muuta sydäntä kuin meidän sydän, joka sykkii lähimmäiselle tai sitten ei. Ja sitten siellä on valtava kyllä tuolla Efesolaiskirjeessä, siis ei tämä ahdista, koska tämäkin on totta. Paavali kirjoittaa 2 Efesolaisille 2. luku ja se jae 10 tuttu jae, mutta luetaan, koska se on hyvä jae. Ja sitten vielä kun kotona luette asiayhteydessä eteenpäin, niin sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Ja huomataan asiayhteys. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Ja tämä on nyt vaan, ystävät, rakkaat, niin tämä on vaan meidän tehtävämme siis Jumalan rukoillen, Jumalan sanaa tutkien, tätä elämää eläen. Meidän on löydettävä se suunnitelma, jossa me löydämme ne hyvät teot itse kukin, jotka Jumala meille itse kullekin on Kristuksessa edeltäpäin valmistanut, niin ei tule hiki, ei ahdista, mutta pistää liikkeelle tekemään jotakin. Edeltäpäin valmistanut. Ne ovat siellä vain, jos meillä on niin kuin sellaista halua, että me etsimme ja lähdemme leikkimään lainausmerkeissä sitä leikkiä, että etsimme aarretta, jotka ovat hyviä tekoja, joihin meidät on Kristuksessa kutsuttu. Siis mitä teemme? Elämä on vaikuttamista ja näin me voimme vaikuttaa. Se mitä sanon on 3. voiman kanava. Nimittäin tämä lärpätin täällä hampaiden välissä, niin se on tuhoisin ase maailmassa, vaikka tänäkin päivänä niin Venäjällä on 5000 ydinkärkeä eri asteisesti suunnattu joihinkin maaleihin ja sitten tietysti Yhdysvalloilla suunnilleen sama määrä, että tämä voiman tasapaino säilyisi, niin kuitenkin tämä kieli on voimakkaampi ase. Ja sen tähden niin Paavali, ensinnäkin Jaakobin kirjeestä me löydämme sitä, että tätä kieltä on hyvin vaikea kesyttää. Ja sen tähden Daavid rukoilee, että Herra, aseta minun kielelleni vartija. Paavali kolossalaiskirjeessä hän kehoittaa, että meidän puheemme tulisi aina olla suolalla höystettyä, suloista,
suolalla höystettyä. Ja mitä tuo suola sitten kuvastaakaan, niin meidän puheemmehan tulisi olla tietysti suloista, se tulisi olla rakentavaa, mutta siinä tulisi olla kuitenkin aina myöskin totuus. Valhettelemaan ei kannata koskaan ryhtyä. Nimittäin ei ole sellaista olemassakaan kuin valkoinen valhe. Ja sen tähden tarkataan, mitä me sanomme. Ja tämä puhun kyllä itselleni, koska olen mies ilman alaleukaa ja puhun liikaa. Mutta ennen kaikkea siis kuitenkin se on yksi kanava, jonka kautta Jumala sitten käyttää meitä. Meidät on myöskin kutsuttu olemaan todistajina, niin kuin Jeesus sanoi, siis olemaan todistajana. Ja tähän todistamiseen kyllä kuuluu myöskin se, että me tietyissä tilanteissa me tuomme julki totuuden. Mutta olkoon järjestys se, että meidän elämämme ensin todistaa siitä, että me olemme kristittyjä ja uskovia, ja vasta sitten sanat seuraavat. Nimittäin tänä päivänä kristillisyys ei kenties ole muodissa juuri sen tähden, että meidän sanamme, tuosta unelmastahan luin, että meidän sanamme ja tekomme tulisi olla tasapainossa, niin monesti ei-uskovat sanovat, että me puhumme niin lujaa, että meidän tekomme, tai me puhumme niin, että meidän tekomme estävät heitä kuulemasta, mitä me sanomme. Eli teot ja sanat eivät ole sopusoinnussa, on ristiriitaa. Meitä ei ole kutsuttu saarnaamaan ketään vastaan ja puhumaan ketään vastaan, vaan meidän kutsumuksemme on puhua totuutta, julistaa evankeliumia ja totuus sitten jakaa. Joko ihmiset ottavat totuuden Kristuksesta vastaan tai eivät. Ja se jakaa sitten sen kuulijakunnan ja kentän, jossa me elämme. Siis mitä sanon? Tai mitä sanomme. Neljäs kanava on se, että mitä me annamme. Ja korintolaiskirjeestähän me löydämme toisesta korintolaiskirjeestä sen 8 ja 9 luvut. Avoimen raamattukoulun oppilaat muistavat sen, kun annoin heille nyrkkisäännön, että jos antamisesta haluaa jotain, niin muistavat ulkoa, että korintolaiskirjeessä, toisessa korintolaiskirjeessä 8 ja 9 luku puhuvat antamisesta. Ja siellä on aika mielenkiintoinen Paavalin sana, että 8. luvussa nimenomaan siinä alussa se, että siellä oli puutteen alaisia ihmisiä, jotka siis puutteestaan pyytämällä pyysivät päästä osalliseksi keräykseen. Siis niukkuudestaan. No minä en ole Suomessa enkä oikeastaan missään lähetyskentälläkään vielä kohdannut ihmisiä, jotka olisivat sanoneet, että kyllä tässä hirveä puute on, että mulla on ihan sama tauti tuota rahapussissa kuin kaikilla muillakin ilmeisesti. Eli siis loppukuusta rahapussissa on nahkat vastakkain, eikö niin? Mutta siitä huolimatta, niin että he pyytäisivät, että mä haluan tulla tähän köyhien avustamiseen, seurakunnan avustustoimintaan mukaan, vaikka mulla on puute. Niin tällaista intoa en ole kyllä tavannut. Mutta sen tiedän, että köyhissä maissa, esimerkiksi vieraillessamme Zairessa, nykyisessä Kongossa, siellä Bunian kaupungissa, niin kyllä siellä ne köyhyydestä, niin siellä kierrettiin monta kertaa Jumalaa ylistäen se kierros, ja kun siellä oli se kolehtikoppa oli edessä, niin ihmiset tulivat ja antoivat niin kauan, kunnes pastori katsoi, että nyt kopassa on sitten kenties riittävästi, ja sitten se ylistyslaulu lakkasi. Mutta monta kierrosta siellä otettiin kolehtikopan kanssa, taikka siis kun koppa ei kiertänyt, vaan ihmiset kulkivat, niin en tiedä kuinka se meillä menisi. Että jos täällä ylistyslaulun aikana sitten pannaan koppa kiertämään ja se tulee aina sitten uhrin kantajat tänne näyttämään, että onko tarpeeksi, niin sanottaisiin, että ei oteta syksäkeistä vielä ja ei kun kaivettaisi kuvetta, en tiedä onnistuisiko se meillä, mutta kuitenkin se ilmapiiri siis siellä niukkuuden keskellä Jumalaa ylistäen annettiin. Mitä annat? Ja edelleen toisen korintolaiskirjeen 9. luku, siellä on ne valtavat sanat, iloista antajaa Jumala rakastaa, antakoon kukin ei surkeillen eikä pakosta, vaan iloisin mielin, ei sen mukaan kun hänellä ei ole rahaa, vaan sen mukaan kun hänellä on varoja. Paavali antaa myöskin hyviä käytännön ohjeita antamisen suhteen. Pankoon jokainen viikon ensimmäisenä päivänä syrjään. Sen, mitä haluaa. Siis käytännöllisyyttä.
Se on yksi voima johtaa siihen, että se on käytännöllistä toimintaa. Viikon ensimmäisenä päivänä satku syrjään aina sitä varten, että ensi sunnuntaina on Vanveen Missionin kokous. Ja joka maanantaina kun teette, niin sehän on kuukaudessa melko monen summan. No en mä nyt leikkinä, mutta näin voisi jokainen kykynsä mukaan. Viikon ekana päivänä, ennen kuin lähdetään heräteostokselle Jumpoon tai Isoon Omenaan tai jonnekin muualle. Ja mieluummin tehdään parannus niistä heräteostoista kokonaan. Ei tehdä niitä lainkaan ja kysellään mieluummin tässäkin kohtaa sitten siis mitä annan, niin ruvetaan kyseleen, että mitä ilman voisin tulla toimeen, jotta voisin antaa enemmän. Eihän tällaisia saa kysellä. Tässä joku sanoisi, että nyt pappi puhuu hankalia ja se tunkee kukkarolle. Mutta ei siitä ole kysymys, vaan se, että mä haluan, koska nimenomaan ystävät, me eletään sellaisessa maailman tilanteessa. Mä oon ollut Ugandaan yhteydessä melkein päivittäin. Kun ruoan hinta maassa, jossa ihmisillä ei ole rahaa, kun ruoan hinta alkaa olla 3 kertaa sitä, mitä se oli vuosi sitten, niin siellä on todella kohta se, että pannaan, ettei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin panna ne hampaat naulaan. Ja me teemme lähetystä kaikilla meidän lähetyskentillä se, että ruoan hinta, siis kuvitelkaa, me elämme maailmassa, jossa ruoalla tehdään siis vehnä, riisi, niillä tehdään futuurikauppaa. Eli ne on pörssissä, niillä keinotellaan ja ketkä niistä kärsii, emme me, vaan kaikki eniten kärsivät kehitysmaiden ihmiset. Ja sen tähden se, että mitä annan, jos me janoamme Jumalan pyhän hengen voimaa, niin muistetaan yksi elementti on se, että kun me palvomme Jumalaa, niin mitenkä me kunnioitamme Jumalaa omastamme antamalla. Ja eihän rahasta tarvisi puhua seurakunnissa, jos joku kymmenyssääntökin sallittaisiin opettaa niin, että se menisi lävitse. Se on jotain järkyttävää, että kun vapaat suunnat tutkivat tätä asiaa, niin viime vuonna keskimäärin vapaissa suunnissa, arvatkaa paljonko, laitettiin seurakuntiin. 500 euroa vuodessa. Eihän se ole kuin saman verran maksaa hurskasluterilainen kirkollisveroa. Ja me napsuttelemme sitten vapaissa suunnissa henkseleitä paukutella, että meillä on kymmenyslinja. Et meillä pitää olla se asenne, niin kuin sillä entisellä linnakundilla, kun sille hänelle opetettiin kymmenyksistä, niin hän sanoi, että pääseekö täällä niin vähällä? 10%. Kuinka niin? No kun entinen herra vei kaikki. Et katsotaan myöskin, muistetaan mistä Jumala on meidät pelastanut. Mihin ennen meni, edes kyselemättä mitään. Ei me edes kysytty, mihin tämä menee. Ja nyt on heti mielipiteet on se, että jos puhutaan lähetystyön tarpeista ja siitä, että tarvitsisi kaivaa kuvettakin, niin tullaan sanoen, että so poika, sinä saarnaat laki ja se kuului lakiliittoon. Kyllä Abraham antoi mielestäni kymmenykset jo 1000 vuotta ennen lain antamista. Ihan vapaaehtoisesti. Ja vapaaehtoista tämäkin on. Mutta jos sä haluat Jumalan voimaa tällä osa-alueella kokea, niin on mahdollista se, että sinusta tulee sellainen Jumalan sankari, jota tämä kansa sanoo hulluksi mieheksi huittisista, joka söi enemmän ja tienaa ja pisti vielä loput pankkiin. Joka uhraa Jumalalle enemmän kuin tienaa ja vielä pistää pankkiin. Kyllä niistä esimerkkejä maailmalla on. Mutta jokainen ei siis sen tähden, että tällainen kaljupää nyt vouhottaa hellepäivänä niin, että sillä aivokin pehmiää kohta. Älkää sen tähden tehkö tällaisia, mutta kysykää Jumalalta ihan rehellisesti, koska viittaa myöskin ajan kuvaan. Kysykää ja kysykää me, voimmeko antaa enemmän? Voimmeko luopua vapaaehtoisesti tänään jostain ennen kuin tulee pakko luopua? En ole profeetta, enkä väitä olevani, eikä tarvitse olla profeetta, mutta katsotaan 2 vuoden periodilla tai edes muutaman kuukauden, niin kuka uskaltaa taata, mitä sinulla on? Voi olla semmoinen taloudellinen turbulenssi syksyllä, kuulkaa, että meillä pyörii muutakin kuin kukkaro taskussa. Eli siis on aika herätä myöskin tässä suhteessa ja tajuta, että se mitä me annamme, emme ainoastaan rahastamme, vaan ajastamme Jumalalle, lähimmäisille, toisillemme. Se on yksi voiman ilmenemiskanava.
mahdollisuus anoa Jumalalta lisää voimaa, viettää aikaa lähimmäisten kanssa evankelioida, mutta antaa myöskin omastaan. Ja sitten, mä en innostu. Viides voiman kanava on se, ystävät, mitä me uskallamme pyytää Jeesuksen nimessä. Ja mä pyydän, siis mun äänenkäyttöni kuulemma joskus loukkaa joitakin, kun mä huudan, mutta mä oon entinen sotilas ja mä en persoonallisuudestani pääse mitenkään esille. Eli siinä mielessä, niin jos ääni joskus korottuu, niin on siellä sitten miksari, joka voi vetää sitä niin kuin alemmas, mutta niin innostutaan sitä jossain muuallakin vähän huutaa, niin kyllä kai nyt Jumalan asian eteenkin joskus saa ääntä korottaa. Vaikkei se kyllä siitä kiinni ole. Voin mä lähteä kuiskailemaan. Mutta siis, mitä uskallamme Jeesuksen nimessä pyytää? Siellä on Matteuksen evankeliumin 18. luku. On muuten valtavat sanat meille tähän loppuun ja sitten me lopetamme nämä hikiset talkoot, nimittäin on ollut lämminhenkinen kokous, kainalo kastuu väkisinkin. Matteussa Jeesus sanoo näin, siellä 18.20, siis 18. luku ja 18. jae siitä eteenpäin. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa, ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaassa. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa. Sillä missä kaksi tahi kolme on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. On valtava lupaus, mutta huomataan tämä asiayhteys. Tämähän on luvussa, josta Jeesus opettaa edellä seurakuntakurista. Tämä jatkuu siten, että kun Pietari näiden Jeesuksen sanojen johdolla, hän alkaa kyselemään anteeksi annosta. Niin ystävät, todella tämä sopiminen. Siis jos kaksi sopii keskenään. Siinä on mielenkiintoinen kreikankielinen sana, symphonais on siellä tuo taustalla oleva sana. Siitä tulee sinfoniaorkesteri, johdannainen muun muassa. Eli tuo sopiminen ei ole ihan sellaista vain, että me nyt tässä sitten sovimme, että rukoillaan, vaan todella se täytyy olla siis sinne syvälle meidän ajatusasenne maailmaamme asti ulottuvaa sopimista siitä, että me tätä yhdessä, yksimielisesti, yhdestä sydämestä siis tavallaan niin kuin sulautuen sen asian edessä täysin yksimieliseksi me pyydämme. Niin, että meillä ei ole anteeksi antaa tuota mieltä mihinkään suuntaan, ei seurakuntakurillisia ongelmia, tämä on aika lailla ihanne tilanne, niin sen Jumala lupaa. Tämä on valtava lupaus. Ja tätä meidän täytyisi niin kuin joskus, jos Jumala suo, niin mennä syvällisemmin tähän tekstiin. Mutta siis se, että todella yksi voiman ilmeneminen nimenomaan tässä asiayhteydessä on se, että mitä me uskallamme pyytää Jeesuksen nimessä. Otan pienen esimerkin ennen kuin mä sanon aamenen. Mä helposti rukoilemme, että Jumala vuodata minun rakkautesi. Ja sehän on totta, että pyhässä hengessä rakkaus on meihin vuodatettu. Mutta ollaanko me todella siis tämän pyynnön kanssa aivan tosissamme? Koska aina kun me pyydämme Jumalalta, niin Jumala ottaa meidän pyyntömme tosissaan. Mutta laskemmeko Jeesus, tämän tähden Jeesus kehoittaa myöskin laskemaan seuraamisensa kustannuksia. Mitä tapahtuu, jos Jumala vuodattaa todella runsaasti rakkautensa minuun ja sinuun? Mihin tuo Jumalan rakkaus, joka ei ole siis tunne, rakkaushan ei ole tunne, vaan se on voima. Mihin se Jumalan rakkaus meitä johtaisi? Se johtaisi meitä näkemään vaivaa ja kärsimään toisten tähden. Ja kun tästä rakkaudesta niin paljon puhutaan ja siitä on myöskin puute, niin meidän täytyy rehellisesti tehdä se johtopäätös,
että itse asiassa vaikka me sitä rakkautta rukoilemme, niin en olekaan valmis, ja Jumala näkee sen. En olekaan valmis sille kärsimys- ja vaivannäkötielle lähimmäisten hyväksi. Mihin tuo rakkaus minua tosiasiallisesti kutsuu? Vai mitä mieltä te olette Jeesuksen esimerkistä? Mitä se sai aikaan? Entä alkukristittyjen? Kuinka kipeästi minuun koskee lähimmäisen hätä? Aineellinen, hengellinen. Vai koskeeko se ollenkaan? Ja ystävät, kuitenkin, niin kuin sanoin, niin tässä on 5 tällaista teennäistä kanavaa. Uskallanko rukoilla? Uskallammeko pyytää Jumala? Muuta meidät! Nosta se kipukynnys niin korkealle, että saat minuakin vielä muutettua. Olen Herra ollut sinun tielläsi 35 vuotta. Anna minulle armo, että minä astun jo syrjään. Revi rikki muutakin kuin vain minun perperini. Tule todella Jumala henkesi kautta ja murra minun sydämeni niin, että se tuntuu ja näkyy, että se tekee kipeää. Onko meillä siihen rohkeutta? Onko meillä siihen valmiutta? Ja jos on, niin on taattua se, että Jumalan voima tulee meihin asumaan. Sitä varten Jumalan voima on lähetetty. Mutta ystävät, me ollaan sitä naminamia pumptsipum sukupolvea valtaosin. Ainakin minä olen jo, ei ole koskaan puuttunut mitään. On saanut tikkukaramelisuussa syntyä ja kasvaa näihin päiviin asti. Niin ystävät, on vaikea vapaaehtoisesti lähteä kärsimystielle. Varsinkin, kun se kärsimys vie sitten kärsimään toisten tähden. Kestämään sitä, että minut ymmärretään väärin. Rakkaus ymmärretään usein muuten väärinkin. Mutta rakkaus tänä päivänä ja ennen kaikkea siis pyhän hengen hedelmän ensimmäinen elementti on rakkaus. Rakkaus tänä päivänä vielä ottaa riskin ja ristin. Ja siihen helluntai meitä 2011kin vielä kutsuu. Siis rakastamaan, ottamaan ristin ja riskin. Jeesusta seuraten. Aamen. Ja tähän Aki Miettisen opetukseen päättyi tämä puolituntisemme. Kiitos seurastasi. Nähdään viikon kuluttua ja oikein siunattua viikkoa sinulle. Wow.